Päivää kaikki Radio Finlandian seuraajat! Nyt me ollaan lähdössä tonne Saltion riippusiltaa katsomaan. Moikka, mä oon Jenni. Moi, mä oon Heidi. Mennään. Ja minä olen tietysti Taina. Me lähdimme Kaniasta ja Setunosta. Sen yläpuolelta lähtee reitti Sedejaan ja Maromalle. Me menimme tänään Sedejaan suuntaan. Olimme matkalla Saltion riippusillalle ja putoukselle. Kuljimme tätä ihanaa puronvarsireittiä, joka kuljettaa veden vuorilta Kaniaste ja Setunon kaupunkiin. Tämä oli myös eräs pätkä Gran Senda de Malacan vaellusreittiä, joka yhdisti Sedejan ja Kaniaste ja Setunon. Reittimme alkupätkällä ei ollut kovasti nousua, mutta aika reunalla siinä välillä mennään. Joten korkean paikan kammoiselle tämä ei välttämättä sovi. Polku kurvailee ja mutkittelee vuoren reunamilla. Reitillä on lempinimikin. Se on El Caminito del Rey de la Axarquía. Täällä on nimittäin samantapaisia kävelyreittejä kallion kyljessä kuin on Caminito del Reylläkin. Näiden pohja vaan on verkkoa ja näistä näkyy läpi. Ylöspäin kohosivat korkeat kallion seinämät ja alaspäin näkyi syvälle kanjonin pohjalle. Vähäiset sateet näkyivät surullisesti kuolleissa puissa, mutta onneksi oli Saltiossa vielä vähän vettä jäljellä. Ei tätä kyllä aivan putoukseksi voinut sanoa, mutta kaunis oli paikka kuitenkin ja vesi todella kirkasta. Me menimme vähän yläjuoksullekin katsomaan. Kalliot olivat melko liukkaita ja meillä oli vain lenkkitossut jalassa, joten päätimme kääntyä takaisin ja lähteä katsomaan riippusiltaa. Ja tuollahan se sitten jo näkyikin. Muiden vaeltajien ohitus tällä kapealla polulla oli melko vaikeaa, eikä kannattanutkaan hätiköidä ja hötkyillä. Sillalle menevän polun risteyksessä on hyvä opaste. Suunta alaspäin. Nämä portaat ottavat varmasti polville, sillä niissä on aika korkeat askelmat. Eli jos sinulla on huonot polvet, niin ota ainakin sauvat mukaan, niin saat kevennettyä kulkua. Saltion riippusilta on yksi Espanjan suurimmista, ja se on valmistunut 2020, eli ei ole kovin vanha. Silta on melko tukeva, mutta vain hieman huojuu kävellessä. Tämä reitti on osana Sierra Tejedan luonnonpuistoa. Ja ehdottomasti käymisen arvoinen. Sillan toinen puoli onkin sitten jo vähän haastavampaa. Siinä on paljon kiipeilemistä ja kapeat polut. Vuoren seinämään on rakennettu portaita ja siinä on kettingitkin apuna, mutta vastaantulijoita kohdatessa se tuntuu hyvin kapealta. Älkää tehkö niin kuin minä tein, eli kuvatko toisella kädellä samalla kun kiipeilette. Kuvaaminen oli melko haastavaa, sillä piti katsoa samalla, mihin astui. Ei halunnut pudota täältä, niin kuin jollekin on käynyt. Jos haluat kuvata, niin mieluummin pysähdy ja kuvaa paikaltasi. Minä pidän tästä reitistä, sillä tässä on vähän haasteita, vähän jännitystä. Sitten tämä on kaunis ja karu ja täällä on upeita maisemia ja tämä on monipuolinen. Kevät on ihanaa aikaa, kun kukatkin kukkivat kuivuudesta huolimatta. Ylhäällä koko hiekkainen rinne oli täynnä liiloja laventeleita. Ja kaukana takana horisontissa sinsi sininen meri. Olimme saapuneet Los Pozuelosin näköalapaikalle. Tuolla oli korkea Maroman huippu. Näimme vuoria
ja tuolla oli meri. Meillä ei ollut tällä kertaa enempää aikaa, vaan meidän piti lähteä takaisin alaspäin. Reittimme oli sama kuin tullessa, ainoastaan kulkematta Saltion putouksen kautta. Jos sitä nyt putoukseksi voi sanoa. Varovasti vain alaspäin. Kyllä tässä aikamoisia mutkia oli tässä polussa, mutta onneksi oli ketjut. Sitten kipiteltiin sillan yli. Tällä kertaa emme nähneet kauriita, emmekä muita eläimiä. Ainoastaan mittari Madon, joka ressukka ei millään kovassa tuulessa meinannut pysyä polullaan. Me nostimme sen heinän korrella portailta pois, ettei kukaan astuisi sen päälle. Me olimme miettineet jo aamulla, että lähdemmekö lainkaan tänne vaeltamaan. Sillä oli luvattu sadetta, mutta meidän onneksemme koko päivä oli ollut oikein loistava. Välillä pilviä ja välillä aurinkoa. Tämä reitti on sellainen, ettei tänne kannata sateella tulla, varsinkaan tuolle riippusillan toiselle puolelle. Eikä tälläkään puolella ollut varaa liukastumisiin. Tuolla alhaalla näkyi tie, joka vei Kaniasta ja Setunosta aina Nerhaan asti. Kaniasta ja Setunon ei ollut enää pitkä matka. Se jo jostain mutkista näkyikin. Veden solina purossa sai reitin tuntumaan entistä mukavammalta. Me kuljimme kaikki aistit avoimina. Saavuttiin jo kaupunkiin. Erään talon edustalla oli hurja vahtikoira pötköttelemässä raukeana oven edessä. Oli ollut paljon vahdittavaa. Kaupungissa on myös paljon villikissoja. Tämä ei tainnut olla sellainen, sillä se tuli rapsuteltavaksi aivan heti. Meidän vaellus oli tullut päätökseen. Tervetuloa taas mukaan seuraavalla kerralla.